Mulla on ihan hirveen kylmä. Täällä sataa kylmää vettä. Mun vlogin toinen video. Mulla on minifarkut jalassa. En varautunut yhtään. Siis oikeesti, kuka voi mennä lenkille kun sataa ihan oikeesti. Miksi just tänään? Miksei huomenna? Miksei huomenna kun voi? Tai no. Miksi tänään kun se voi tehdä huomenna? Vlogin toinen osa. Käytän takaperin. Koska mä oon ihan vikkun kyllä. Anteeksi. Äiti, jos näet tämän videon, anteeksi. Mutta mulla on niin kylmää. Lakukin on ihan lipsimärkä. En tiedä näettekö mitään, kun mulla nyt näyttö ihan täynnä pisaroita. Mä teen vaan semmosen lenkin, että mä menen tosta yhden semmosen kohtaan. Mä menen semmosen paikan luo ja sit käyn takaisin. Se riittää ihan hyvin lenkiksi. Siis oikeesti, miten tota ei haittaa sade? Mä vetän enää maasta, että mennään eteenpäin. Muuten mä teen haasteen. Sit kun mulla tulee 3 tilaajaa täyteen. Koska mulla on vasta 2. Ja se on mä. Ja sitten se, kenen kanssa mä tehdään videoita, eli ei tavallaan yhtään. Sitten kun tulee 1 tilaaja, niin sitten. Muuten mä oon tekee pelivideoita Jokboxista, koska jos mä teinkin sen tavallisesta Minecraftista tai tekittiin mä en osaa. Enkä halua opetusta, jos se ei kiinnosta. Ja Minecraft, mä en zombit päällä, niin se olisi tylsää katsottavaa. Mut Jokbox saattaa olla kiva katsottavaa ilman zombeikin, kun siitä on se on verran ihmeteltävää. Se on tavallaan huijaamista pelata ilman zombeja. Ja kun siellä on niitä linnoja ja torneja, niin mähän pääsen ne ihan heti läpi. Et siksi tälleen. Mut Happy Wheelsia. Sitä mä voin ensin pelata. No Apples Hotel. Se on nyt aika huono peli. Ei mun tyyppinen. Simsia voin pelata. Pitää ladata Bandicam. Ja muuta kivaa. Ellette sitten, jos tulee 1 kommentti, että kuvaa kamera. Niin sitten mä voin kuvata ainakin 1 videon kameralla. Mutta en enempää kuin 1 tai 2. Sillä oikeesti se on mun mielestä niin nössöä kuvata kameralla. Pelaa jotain peliä. No, paitsi no, jos on ihan sillä ihan kun se kuvaisi se oikeesti semmonen ohjelma. Jos on niin hienosti laitettu siihen, että se ei heilu se kamera tai miten tämmöstä. Sit sitä ne voi katsoakin. Tälleen. Mutta saatan ehkä multiplayeriäkin joku kerta. Kuten H-Silkan tai Pelaaja 247 kanssa. Voin ehkä tehdä. Silleen. Mulla on niin älyttömän kylmä. Tässä on suunnitelma, koska mun pitää tämän jälkeen mä vien lokun. Pitää viedä loku takaisin mun iskän luo. Ja mennä sieltä sit äitin luo mun kamojen kaa.
Ja mun suunnitelma on tämä. Vien kakon iskelua. Laitan sille pitkät housut jalkaan. Kuivan paidan tai takin. Etsin jonkun sateenkestävän. Menen niin nopeasti kuin mahdollista tonne iskella. Äidillä. Ja juoksen heti sisälle. Menen syvän välipalan. Sit koneelle. Ja niin edelleen. My Day mä voin tehdä kyllä joku kerta. Mä aloitaisin aamulla. Pistän, koska mä en käytä muokkausohjelmia tai mitään. Missään videossa en oo käyttänyt. Edelleen. Enkä mä edes osaa, kun kännykällä mä muokkaan ja pistän YouTubeen. Mene vaan silleen galleria ja YouTube. Annan nimen. Pistän sen sinne ja siinä se mun niin. Joku haaveilas. Mut niin. Silleen. Niin mun pitää pistää sit pause koko niinku koulumatkaksi tai silleen niinku esim tunniksi. Esim kouluvessasta ei välkällä kuvata. Tämmönen välkällä saa oikein kuvata. Kun sit yläkoulussa saa käyttää välkällä kännykkää. Ja käsi tarisee hirveesti. Et saattaa kuulua kaikki ääni. Tässä nyt teet tälleen. Ja niin. Toivon, että kesällä saan tehtyä paremmin videoita. Tän on mun nytkin tullut aika tiuhaan videoita. Mä oon niin innoissani, kun mä oppisin laittamaan ilman isoveljen avustusta. Mutta aika huonoja videoita mulla silti on. Ja video kestää aika kauan, koska en tee pitkiä videoita siksi, koska lataamisessa voi mennä kauan. Mutta mä olisin ylpeä videon LPS ensimmäinen koulupäivä plus secret. Mutta se on väärinpäin kuvattu. Eli saatan kuvata LPS niin ensimmäinen koulupäivä plus secret yksin. Tää on ehkä secret, voidaan jättää pois. Ja oikein päin. Jos haluatte. Ja ehkä ylipetsellä, en tiedä. Mut me pian kuvataan semmonen video kahdestaan. Kuin LPS joku lastentarha hommeli. Ja tälleen niin. Ne on vähän samanlainen kuin siinä. No se ei oo kyllä YouTubessa ei tuu pitkään aikaan. Kyllä, mutta tulette näkemään sen vielä. Semmoinen kun fail. Niin zombien hyökkäys. Niin semmoinen vähän niinku päiväkoti. Tehdään, mikä siinä on. Mä en oo vielä ehtinyt laittaa sitä YouTubeen. Se on oikeesti niin best video. No niin, en oo ehtinyt vielä laittaa sitä YouTubeen. Jälleen. Mut kun se tulee niin tehdään semmonen päiväkoti ja on noin 4 uutta vauvaa, jotka tulee sinne muun muassa leivosvarosta, apinavauva ja kilppari ja toinen pinkki kissanpentu. Laku, mä laitan sut nyt tästä hihnosta. Varmaan sopii. Oot se niin märkä. Nyt se sekos. Täällä on vähän pimeetä.
Mä menen vaihtaa pitkät housut jo. Mä teen vlogia joko tänä illalla lisää päivällä yhden toisen tyypin kanssa, mut se ei saa vielä pistää naamaa YouTubeen. Sitten siinä näkyy korkeintaan kädet tai jotain jalkoja. En tiedä, mut naamaa ei näy. Hui loku. Joo, mennään mun huoneeseen. Ja näin. Mutta no, nähdään sitten ensi videossa.